Henri Tuominen, tulit vuosi sitten Ilvekseen Turun suunnalta ja pääsit tällä kaudella tekemään ensimmäisen liigamaalin, joka syntyi TPS:ää vastaan. Miltä tuntui rokottaa kasvattajaseuraa? No ei se niin erityisesti Tepsiä vastaan tarvinnut tulla, mutta hienolta se tuntui tehdä eka liigamaali. Ja tietty Tepsi on Tepsi. Että kyllä sen ihan kiva oli tehdä sinne niiden verkkoonkin. Harmittiko, että ensimmäinen osuma tuli tyhjään maaliin? No ei se nyt erityisemmin harmittanut, mutta ei se nyt kaikkein hienoin kannata tehdä sitä ekaa liigamaalia tyhjään verkkoon, kun joku kysyy, että kummonen oli, niin sitten sanon, että tyhjään maaliin saa laittaa, niin ei se välttämättä kaikkein hienoin ole, mutta maali kuin maali. Tämä TPS-peli silloin oli sulle kolmas peli kolmeen päivään ja kaikkiaan pelasit siinä peliputkessa 5 peliä 7 päivää. Mitenkä pidät itsestäsi huolta tällaisessa peliputkessa? Kyllä ne on raskaita settejä, tuommoiset pitkät peliputket, mutta kyllä ne jaksaa sitten kumminkin pelata, kun hoitaa nämä loppujumpat sun muut viimeisen päälle ja pitää huolen levosta ja ravinnosta, niin kyllä se sitten menee ihan hyvin sen avulla. Mitenkä sieltä Turun suunnasta Maskusta kotosi olevaa on otettu Tampereella vastaan? Kyllä se yllättävän hyvin on otettu vastaan. Tietty jotain kuittailuja kuulee tuolla kopissa viekin, että vaikka vuoden on jo asunut, mutta ihan mukavasti. Kiitos kaikille sitten.